No terve. Nyt seuraa katsastustarinoita. Autoja on katsasteltu viime aikoina. Viime viikon torstaina muistaakseni joo. Kävin katsastamassa tämän Transporterin. Leimatulla napsahti. Tähän vaihdettiin etujarrupalaat, takajarrupalaat. Etujarrulevyt tuli vaihdettua. Siellä on nyt kiiltävät uudet levyt paikallaan. Etuiskarit. Mitä muuta? Yksi pieni reikä piti paikata. Tuolla pohjassa oli kotelossa se läpivienti tuluppa, niin sen ympäriltä oli syöpynyt, ruostunut sen verran. Sitä vähän korjailtiin. Muutenhan tää on silleen aika hyvässä hapeessa pohja, että ei ole kuitenkaan ihan heti mitään massiivisia hitsauksia tulossa. Että ihan hyvä kuntoinen auto. Sitten tähän vaihdettiin etuvaloumpio tuolle puolelle. Oli tarkoitus vaihtaa molemmat umpiot, mutta siinähän kävi niin, että me tilasin molemmat. Ne tuli tuolta Motonetista, ei silloin ollut hyllyssä, ainakaan toista ei ollut hyllyssä, että joutuvat tilaamaan. No ne tuli, me kävi hakemassa. Sitten asennettiin tälle puolelle. Tällä puolella oli tuo lasihalakin, niin se oli ihan nyt ruostunut tuo heijastinpinta ja muuta. Niin vaihdettiin se meni ihan jees. Ruvettiin vaihtamaan tälle puolelle, niin katsottiin, että eipä siinä mitään. Sekin oli vasemman puolen umpio se toinen, kun otettiin paketista. Ja siinähän oli semmonen juttu siis, että paketissa vielä luki, että right ja lefti. Eli paketin mukaan olisi pitänyt olla, mutta siellä oli kaksi saman puolen umpioa, niin se nyt sitten jäi vaihtamatta. Tosin siitä right-puolen laatikosta katsottiin, että siihen oli vejetty niin kuin tuplasti teippi, eli se on jo kerran avattu. En tiedä, onko sitten käynyt niin, että joku on tilannut molemmat ihellensä ja vaihtanut vaan toisen, ja sitten se on ajatellut, että pallauttaa toisen. No, se on mennyt laatikot sekaisin tahallaan tai vahingossa, lyönyt sen umpio sinne, pallauttanut kauppaan ja se oli sitten silleen. No ei mitään, me vein sen takaisin. Tää on kuitenkin ihan silleen älyissään tää umpio, ja niillä kun ei ollut suoraan antaa tilalle uutta, niin ajattelin, olkoot nyt siinä. Eipä noissa juuri eroa huomaa, niin näin. No, sit katsottiin kaikki nuo valot ja muut. Ei mitään. Tästä oli parkkipoltin mennyt. Mulla ei ollut semmosia. Ajelin Joensuuhun, menin hakemaan parkkipolttimon Motonetista, ajattelin me vaihan siinä paikalla. Minä vaihoin. No sit me kautta matka-aikana oli palannut tuolta toiseltakin puolelta. Sehän toimi vielä pihassa. No mä ajattelin, no minä vaihan se samalla, eihän tuo iso homma. Eipä siinä mitään. Otin sieltä sen kannan irti ja laitoin siihen tuon polttimon kiinni. Rupesin laittamaan sinne kantaa sinne paikalle. Niin katsokin. Mikä se tuolla on? Se kun hyppäsi sinne sisään, niin se sitten oli siellä. Ja no ei mitään. Mä ajattelin, minulla oli tommonen magneetti, semmonen kappea, pitkä taipuva magneetti, että me ongi se sillä. No eihän se siihen tarttu. Mitään liet alumiinia, vaan tinnaa, mitä liian nuo kannat. Niin en me saanut sitä pois. Sitten me ajattelin, no jospa siinä ei hirveästi olisi muuta, niin tai itse asiassa me ajattelin, että no ei se mene kuitenkaan läpi, kun siinä löytyy jotain, niin tuo nyt on pikkujuttu, sitten korjataan kotona, ei jaksa ronkkia sitä siellä sen enempää. Mutta eipä siinä nyt ollut oikeastaan sitten mitään sen kummempaa, niin tuosta jäi vaan huomautus. Ja tuo pitää nyt korjata. Mutta siis leima tuli, eli se on vain korjauskehotus. Siinä on vuoden leima. Saa puristella. No sitten olikin mielenkiintoisempi tappaus. Tänään käytiin tuossa äitin kanssa pyörähettiin nyt katsastamassa äitin autoa, eli tätä HRVtä. Aamulla vaihdettiin nuo etujarrupalaat toiselle puolelle pyörän laakeri. Ja mitäs? Niin. Ei tähän tarvinnut muuta tehdä. Meinattiin, että vaihdetaan öljyt, kun mulla oli uusi öljysuodatin tuolla ja me muistelin, että on öljytkin. No, sitten kaveri kävi jo kiertämään öljysuodatinta irti. Sitten mä rupesin kahtamaan, no mihinhän se on hävinnyt, että emme nyt löyä siihen sitä öljyä, että onko se liekkä tullut mihin muuhun autoon kuin avettua. Näin, no ei kuitenkaan löytynyt öljyä. Mä sitten sanoin, että no kierrähän takaisin, että ei se ollut kuin vähän kerennyt löysyttämään, eli ei ollut kokonaan se suodatin irti.
suoratin takaisin. Mä ajattelin, me otan samalla sitten kaupasta öljyt ja vaihdellaan tässä öljyt. No, mentiin leimalle. Kuinka ollakaan. Massiivinen öljyvuoto on kuulemma, että ei pysty päästämään nyt läpi. Niin. Mutta no ei vitsi, ihan kuiva kone oli pihassa, mitä ihmettä siinä on. Sitten tuli mieleen, että no ei siinä nyt voi olla mitään muuta vaihtoehtoa, kun se on se öljysuodatin, vaikka siis se kiristettiin takaisin. Me ihmeessä sen kiristin vielä, että se on varmasti tiukalla. Sitten vaan käytiin pohtimaan, että no onko siinä nyt käynyt niin, että se on jäänyt se tiiviste lohkoon kiinni, kun löysytti sitä ja sitten pyöritti takaisin, niin se ei männykään ihan kohdalle. Ja jostain sieltä sen täytyy vuottaa, koska ei nyt voi mitään muuta olla. Mutta pitää viedä se nyt nosturille ja katsotaan, mikä siellä se ongelma on. Oliko tässä mitään muuta? Koiran luu pitää vaihtaa tuohon vielä tuohon oliko se nyt, se oli muistaakseni vasemmalle. Niin ja toisen, olikohan se oikean puolen valon kuvio ei ollut ok, eli siitä tuli korjauskehotus. Se epäili, että onko siellä poltin kunnolla paikallaan, tai onko tää, kun tää on vähän mennyt jo sammeeksi tää umpiolasi, että sekö se sitten vieristää sitä, mutta siitä nyt on korjauskehotus. Täytyy katsoa tuo poltin, onko se kohdillaan ja sitten suunnitella noita kiilotushommia tuohon umpioon. Joo, otetaan auto sisälle ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Laitetaan tuo ohtalampu päähän, niin näkyy vähän paremmin, jotta mitä se on syön. Niin, en tiedä, voiko se ihan hirveän massiivinen olla se öljyvuoto sitten, kun... Oho. Niin, miten massiivinen se öljyvuoto voi olla. Me nimittäin sitten tietenkin heti ajoin parkkiin sieltä ja tarkastin ne öljyt, että onko se vajonnut minkä verran. Niin kyllä se oli vielä yli puolen välin mittatiku merkkien mukaankin, että ei nyt ihan niin kuin hulluna ole vuotanut, mutta sillä mietin vaan, että uskaltaako ajaa kotiin, kun 90 kilometriä on matkaa. Niin. Suoritamme öljyn vaihdon nyt samalla sitten. Pikkusen taaksepäin pitää ottaa. Hoppala aika lähellä siinä. Mitä se Topi? Topi män sekaisin. Mitä tää se kuvaa? Topi. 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 Mitä sie? Kaho se tuo kuuluu tuo. Kissa on tuolla. Tuo tikru. Voi kissako se siellä kahteloo sinun, niin voi. Nythän tässä niin. Meidän Topso. Joo, Topilla oli asia. No niin, nyt pitäisi olla nuo tassut kohdallaan. Nostetaan autoa ylös. No niin, jännittävä hetki. Mikä on meidän massiivinen öljyvuoto? No,
Nyt hänen massiivisuudesta on tiedä, mutta kyllä nyt näyttää vähän öljyä. Pikkusen on ruikkinut sieltä. On se ruikkinut. Ilman pois. Niin. Aiheetonta ei ollut tuo asia. Se tulloo suodattimella. Joo, siitä se tulee. Nyt tästä ei niä oikein, että ihan suoraan sitä niin tarkasti, mutta kameralla näkyy paremmin. Niin vien kamera sinne. Se on valoa, niin haluan nähdä, että onko siellä mitään. Ei tiedä. Näkyykö, mutta siitä se vuottaa, että mistä muuta. Yhden äkin on voinut. No, vaihdetaan öljyt, niin siitä se kaikkea sitä sattuu. Eipä se pitää ottaa vaan rättiä ja jarruliineriä. Näin. No tuo on niin lähellä, niin Tyhjenökö se pitkään se öljy? ei nyt monta minuuttia. Joo. No niin. Ois toki voinut laittaa nuo kumiset hanskat, niin ei jos mennyt nämä ihan öljyä heti. Tai ottaa hanskat pois ennen. Siitäpähän lörpöttelee. No siinä vähän löytyy. Minä arvelin, että kun tullaan autoremonttiin kahtomaan päällysmiehen, sen pitää se hattu olla päässä. Sä ajattelit, että sä tulet nyt vahtimaan tällä kertaa, että menisi oikein, jotta ei tulisi tämmöisiä Kun minä tulin tyrtelöitä. minä tulin tutustumaan, että miten tämä toimii, tämä systeemi, missä se on se suodatin. Sitähän minä läksin kahtomaan nyt mielenkiinnolla. On se sitten tiedossa. Niin ei voi sanoa, että on aika löysälle on jätetty. On vissiin tullut voimia kokeiltua. Totta kello pois. Pääsisikö, kun ei pääse oikein vietä. Ei pääse oikein hyvästä asennosta kiertämään. No nythän tää on narskahtanut. Eikö lähde ilman asetta? Hullun lailla kiristetty. Se ei ilman asetta irti. No ei. Ei sua. Ja luistaa käsi. Millä se sen on juontanut, kun se on niin kiinni? Ihan sormen päällä pikkusen sitä nykäisi. Ai nykäs. Niin. No voi jos on tuo ollut, kun eikä se irrottu. Muistaakseni ihan tulleen pikkurillin ja peukalon välillä vähän pyöritteli. Ja siellä hartiavoimin vejatessa aakin. Aika mielenkiintoista. Ja kun Arttu sanoi, että se oli löysällä, niin mä arvelin, että ei oo en. No voi veljet. Voi veljet. Sais nuo honaasimet sinne. Honaasimet sulahan paikalle. Pyörihän se ihan kevyesti, kun saa vähän otettavan. Kun se on niinku aavistuksen rasvainen, niin kuin se käsi nahka luistaa tuossa liukkalla. No vielä se luistaa. Tuntuu, että pihtilöillä pyörii niin helposti. Ja nyt on markkinat. Huomenna toripäivä. Sekin vielä. Ei nyt öljyä, mikä sillassa. Nyt lähtee jo käsiinkin pyörimään. Nyt pyörii. Ruikkiikohan vielä minkä? Ruikkihan se tietysti. Ei se vielä ruikki. No kun nää japanilaiset, kun vähän. Made in China. Made in China. China. Tästä on kääpäinen se suodati. Ja tuommoinen pikkuinen suodatin, kun siinä tässä on. Aika pikkuinen. Kyllä ymmärrä. Mistä se sitten on vuotanut? No tuo tiiviste ihan paikalla. Vai? On tää ihan älykkästi kai tässä. Tai sitten se
oli vähän jotenkin. Ei se tarvitse paljon olla vinksallaan, kun siellä on painetta kuitenkin ihan mukavasti, niin se, se sitten ei. se sitten sen pesi. Nyt meni naurettavuuksiin tää homma. Ei ole nimittäin käypäinen tuo öljysuodati. Ei. Tai siis minä muistelin, että tämä on tähän autoon hommattu, mutta minä en kyllä nyt tiedä, että mihin autoon tämä nyt sitten on hommattu. Joko se on sivuautoon tuohon? No ei auto pannoo vanha suodattimen takaisin ja ostaa uuden ja vaihtaa Niin, suodat. ostaa sitten. Tuohon on kuitenkin ihan helppo vaihto. Ei tuo ruiki tuolta hyvin tuota öljyä. Joo. Kaikenlaista tyrtelöä. No. Kaikenlaista tyrtelöä. Nyt sitten laitetaan tämä suodatin silleen, että se pissyy, eikä vuoda. Pissyy eikä pissi. Ei saisi pissiä hyvin tää suodatin. Nyt sitten silleen oikeaan momenttiin. Noin. Pikkusen vielä. Vielä vähän. No, nyt se on hyvin. Nyt se on oikein. Siellä on tiiviste paikallaan. En onneksi puuhkassutkaan tuota suodatinta. Se olisi vielä hyvä, kun olisi vielä puuhkassu. Niin. Itse olisi kuule aamulla ajattanut ensimmäisenä. Joo, No eiköhän tuo nyt olisi lähempäkin löytynyt. Nyt meillä on uusi tiiviste siihen proppuun. Kierretään paikalleen. Noin. Viedäänkö napsu? Noin. Se on varmasti aika hyvä. Sitten pitäisi vähän pestä näitä öljyjä täältä. Jarrukliineriä vähän ja putsataan, niin ai että tulluuko uusi. Eipä siinä, lasketaan auto alas ja laitetaan öljyt sisään. Niin katsotaan miten käy. Semmonen 2,5 litraa kun jättää, niin on aika lähellä. Emme koiranluuta kehtoa tänään käydä vaihtaa siihen tähän se suodattimen niin samalla kun se pitää käyttää yllällä ja noin. Vaan tässä nyt kuukausi aikaa vielä. Männöö nyt niin myöhään. Nyt on pikkusen niin kuin jännittävät hetket, että miten tässä meille käypi tässä. Miten tässä hommassa käypi. Käypikö hyvin vai huonosti vai hyvin huonosti? Kävi kyllä hyvin huonosti meillä tuossa katsastushommassa. Ei ole tuommoistakaan vielä sattuna. Harvemmin on kyllä tarvinnut kierteekään vanhoja suodattimia takaisin autoon, mutta nyt kierretään jo toista kertaa tänään. Päivällä irrotettiin ja sitten tajuttiin, että ei ollut öljyjä. Nyt käytiin öljyt, niin tajuttiin, että eipä ollutkaan oikeita suodatinta, vaikka piti olla. No, ei nämä ole elämää suurempia asioita. Sitten vaan auto käyntiin. Nostetaan auto ylös ja kahot. Aika helppohan tää on nostella ylös. Mennään kattoo. En tiedä, toki voi ihan varmaksi sanoa, kun siellä nyt vielä entistä öljyä. Pikkusen, mutta ei nyt valumalla valuu. Lopulla on vielä entisiä. Aika jännä, kun kuitenkin sitten näytti että se niinku se ei se kumi ollut mitenkään huonosti eikä mitenkään, mutta tai niinku että ei siinä ollut mitään jälkeä, mutta kai se on jotenkin vähän ruttuun vinksahtanut siellä, niin kaikenlaista. No ei mitään, ottaa huomenna kitteltä siihen tuon
suodattimeen ja vaihdetaan siihen suodatin ja sillä lailla niin Se on siinä. vaihtelua sitten. Se on sitten siinä. Ja jos huomenna tarvii ajoon, niin muutenhan tää nyt olisi saanut olla vaikka tässä luottamassa suodatinta, mutta Se pitää huomenna iltapäivällä. se on saatava ajoon. Pitää saada ajoon. Ajoon. Tää on kyllä vähän mulla mysteeri, että mihinhän tää on sit hommattu tää. Tää kyllä Mönkiässä on mun mielestä paljon pienempi, ei tää on Mönkiä suuri. Sen pitää kysyä tuota tekoälyltä. Niin, saaphan tuo varmaan tuolla Naapalla kahottuu mihin tää käy. Käypä se varmasti moneen, mutta johonkin näihin meidän omiin autoihin on tuo hommattu, en tiedä mihin. Mies sitten. Pitäisi aina kirjoittaa tuohon pakettiin, jos ei heti tule vaihdettu, että mihin se on tarkoitettu. Joo, lasketaan auto alas ja sillä lailla, mutta joo, tämmöisiä projekteja vähän käytiin katsastelemassa ja kohta katsastellaan sitten ainakin tää HRV uudestaan ja näin päin pois. Kiitoksia videon katselusta, palataan taas. Ei kun morjes.